Noin. Joo. Tervetuloa takaisin tähän pelailun pariin. Pitkästä aikaa. Sori, jos on keretty tehdä nyt silleen meidän yhteisen kanavalle yhtään mitään. Mä muuta tekemistä. Mä en muista, että ollaanko nähty tää intro, mutta katsotaan muutenkin. Joo. Kun meillä on ollut omaa kanavat niinku ylläpiossa ja enemmän näistä on ollut muuta tekemistä, ne on kerennyt. Että kyllä sieltä tulee videoita sinne meidän yhteisen kanavalle, mutta me ei oikein ole keretty. Kun mä en tiedä, tuleeko sinne meidän sille... Tää on kyllä salainen asia, mutta mä en tiedä, tuleeko sinne meidän yhteisen kanavalle uusi jäsen jossain vaiheessa. Vai miten? Niin. Että sen takia mulla on tässä oltu vähän mietteinä, että sen takia mä oon keretty. Keretty tosiaan kuvata. I'm sorry. It's the crash. I'm fine. Me alle kanavalla. Something was wrong. Mä uskon, että ollaan näin. Doesn't look like the Covenant fared much better than we did. Ei tämä kuva. How many ships made it through the roof? Plenty. No, diilataan sen kanssa nyt. We still need a ride home. Ei varmaan saa iso muu. En usko, mutta voidaan katsoa. Siinä. Ja se on vaan kirkkaus. Ei pysty. Shit. No. Antaa olla sitten. Joo, Xbox 360. Joo, kuvataan. Perin kontrolli. Missä tää nyt suukas? Joo. Klikkaa vaan oikeaan. Minä pitää mennä. Nää pidän tuon Magnum. Mä en tykkää oikein tosta plasmapistoolista. Joo. Sori, mä vähän hakuu teille, kun mä en muista, että sä kontrolloisit yhtään mitään. Mä oon pelannut enemmän kolmosella ja tietokoneella. LT heittää ja RTstä vaan ampuu. No on tässä nyt ollut pieni miettos, että tuli joskus sinne meidän yhteisen kanavalle uutta pelaajalla. Me ollaan sitäkin tässä nyt harkittu. Olisi näitä pelitestailut, mutta kun me kuvattiin se yksittäiset pelitestailut, mutta näistä on tullut. Mitä? Että sori, nyt vaan muutos tullut videoon. Vittu, miten sä lähdit sinne? Mä oon päässä. Hyppää. Pystyt tekemään halotyppyä painamalla B:tä ja A:ta. Niin ne tekee vähän isomman. There's a crevice we can use to get through the rocks over there. See the waypoint on your HUD. Tämmösen pistoolin tilalla. Nyt se sitten näette, missä pitää mennä. Tässä olisi pikakivääri. No mä otan otu. Voit vaihtaa asetta yli. Paino. No niin, mennään. Sulla on vaan tuo Magnum pistooli. Mä annan nyt muuten, jos ette ole nähnyt vähän noita meidän leikkaustuin tekemisestä, me nyt saatiin silloin joskus huomattu uudet leikkausohjelmat. Varmaan olette kattonut meidän omalta kanavalta, kun mä oon puhuttu, että meillä on ollut aikaa sitten. Nuo editit ja kaikki. Sitten ohjelmat touot ja... I'm picking up a faint transmission on the high band. Me ei mitään YouTube-perhaa. Covenant? I don't think so. The pattern's different. I'll try to triangulate its position. Elikkä... Ja sprinttaat kuitenkin klikkaamalla vasen.
Elikkä me ollaan aikuisia, niin me käydään niin kuin töissä. Tullaan tänne, kun se on umpikui. Se on kyllä vähän vanhempi. No miten? Mitä kysytte? Tuli tie. No, huomasin. Niin. Mistä on pitkästä? RP. RP. R1. Kenen kun. Warthogs, and still in one piece. Nice to see your luck is holding out. Mä vaan pistin sen. Hyppää kyytiin. Mä menen vaikkapa Joo. hakea kone. Sori, mä en osaa ajaa. Kuvaa. Kunhan kääntää, niin se Chief? kääntää sen. About my condition, I didn't want to mention it, seeing as how it's a complete long shot, but since you brought it up, it is possible that getting home could help me find a solution for my rampancy. How? Well, as far as I know, I'm the only AI ever generated from living tissue. A clone of Dr. Halsey, to be precise. Omia projekteja. It may be possible to recompile my neural net by replicating those same conditions. But that means getting back to Halsey soon. Kiinni myöskin tuon Oon pelannut, se ei oo kuvannut sitä. Mä hommasin tuon uuden rallin. se on Saisin 2 kympillä tota kyydistä. Sitä kannattaa hommata sulla Steamitteleen. Suosittelen. Mä en kyllä tiedä, mitä tän pelin jälkeen tulisi. Joskus tää peli läpi. Älä tipu uudella. Joo. Niin et ei tosiaan tietä. Mitä tää pelin jälkeen yritettiin tehdä kuvaa täältä, kun mä täytyy ajoistus, mutta nyt tästä puhuu. Anteeksi. Nyt se sitten tulee. Tong tong tong. Tätä on ollut tarkoitus kuvata, mutta aikaa. Ei olisi pitänyt, mutta sori oikein. Ainoa linnepäin saa valittua granaatin, mutta sä oot tuhlannut ne kaikki. Joo. Entä tuleeko Chief, Xboxille I'm hearing that strange joku signal again. toinen peli sitten? Stronger tänään this läpi time. tämä peli. Do you think there's something to it? Mitä tulee? I'm curious more than anything. Its behavior is odd. Onks tuolla mitään ekstra? En tiedä. Saattaa ehkä olla, mutta Että- ei oo. Josta kysytään, miksi meillä tulee vaan nyt Halota pelkästään. No meillä nyt on tämä niinku sarjaa läpi vetämisessä, niin... Entä tuleeko jotain pelejä sitten väliin jossain vaiheessa? Entä jos tulee se uusi jäsen jossain vaiheessa? Mitä katsotaan sitä sitten? Miten me jaksataan kuvata? Hostiles! Okei. Oisko Jansku valmis? Kattamaan vittu. Tosiaan on oppinut leikkaamaan näitä videoita sitten. Tässä on hyvä elää. Niin markkina. Au. Aku. Puusti.
Tosiaan mä ollaan sitten vapaa-aikana kuvattu, siis ei kuvattu, vaan pelattu. Ei ollut. No en tiedä, tulla kuvaavaa. Meillä on valmis. Mä haluan kaikki kuvaa. Vaikka täällä kysytettävää. Aivan kille. Koska tilanne on meidän kanava. Tilanne on se. Joo. Nämä pitää jättää tähän. Muuten kai pääs. Jossain parempaa. Täällä pääsee. Neula pysyy. Mä haluan tämmöstä. Otan. Mä laitan vaikka meidän videoiden linkit tonne mun kanavalle. Jos satutaan kuvaamaan heille. If we're going to hijack a ship from these Covenant, we're going to have to find where they're landing Sitten first. kuollaan rank I don't suppose you have a plan for that. Expan kanssa. We could always ask nicely. Asking is not my strong Mä suit. sitten varmaan ketään kaverisotaa ettei. Ja tosiaan mun tää on semmonen... Tämä tunneen mä tavan. Mulla jo juurpeen aikaa. Siinä ettei. Enkä sitten home teenkö mä. En kai. Että muuten kyllä, mut... Oh. Mä kuolen kohta. Mun on pakko mennä tänne siihen. Vitu sniperi tuolla ympärillä. Se on boss pelistä. Ole hyvä. Sen takia meillä kans kestää nämä YouTubeen videoiden tekeminen. Sitten leikataan näitä videoita, niin ei aina jaksaa. Mutta hyvin täällä. Mä aina jaksaa sitä. Mulla verran oli sen viikko piti mä tein näitä. Siis laitoin Granuja. Niin. Ainoa on hyvä ladata asti. Kunhan ei ole sota. Teremmentessä. Ota tuossa. Ammu. Tänne ylös pitäis mennä. Siitä ylös. Varo ettei toki. Ottaa friendly fire. Joo. Hyvin meni.
Oh shit! Au! That elite dropped his camo module. Let's have a look. I'll run a soft patch to it from the suit. Never know what might come in handy. Ai harniska. Mulla on ainakin harniska. There's that phantom signal again. Niin, että meidän kanavahan löytyy tähän. Meidän kanava. I heard something that time. Reunassa meidän kanava. Laitettu sillä, että meidän kanava. Otetaanpa sitten ne ulos. Ja olisiko se tämä osa tässä? Vai mitä veikkaat? Pistetään ainakin poikki. Juu, että jossain vaiheessa takaa sitten sä. Pistetään pieni breikki. Joo. Nähdään jossain vaiheessa. Mo. Joo, mo.